Menikö sumiaksi? Moi. No niin, Iiro. Aloita nyt puhua jotain. Ei, me voidaan jälkeen nyt mun aloitusta. Ajestaa! Se on Manchesterin Lappeenrannassa tänään. Terve! Tänään ollaan Lappeenrannassa. Ollaan tällä päkkärillä MG, Brady ja jotain muuta artisteja ei tiedetä. Hyvä meininki. Koska meidän levy edes tulee. Joulukuussa. Joulukuun toinen päivä. Joulukuun toinen päivä. Onko se hyvä? Se on paras. Pitääkö se nostaa sen? Pitää. Mikä ostakaa näkyy? Meidän levy. Timanttista kakkaa tulossa. Haluan kiittää koko Manchesterin puolesta teidän pyyntöä, että Manchesteri tulisi Tampereen Noisekafilla Uniikin kummeiksi. Ollaan keikalla siellä Uniikissa 5.12. You want some coke? Se on onko. Iiro, älä räpsytä tämän silmiä noin paljon. Se on hyvin vaikea katsoa silmiä. Niin oli meillä asiaa. Viimeinen nuorisokeikka Tampereella tänä vuonna ja ennen taukoa. Meillä on meidän lisäksi tulossa huippuja artisteja mukaan, ainakin yksi. Nähdään silloin 5.12. torstaina Uniikissa täällä. Se on moro. Missä sä Markus nyt oot? Apua, äiti on pesukoneessa. No. Näemme silloin. Tulkaa kuuntelemaan Timanttista kakkaa ja meidän uusia levybiisejä, jota Venis tuossa hienosti ja mainosti ja laippasi. Antakaa iso käsin vaikin sekin. Mutta tulkaa pällistelee. Meidän levy on ulkona piakko meidän. Kiitos. Nähdään. Näkemiin. Pitää lippu korkealla. Moro. Kunastut ovis sisään, saavut linnan juhliin. Mulle se on promoa ja haaskausta hengessä. Sulle se on va...